Heippa hei! Heippa hei! Ja tää on siis Movistar-video. Olen lattialla kuvaamassa tätä. Tää on tällainen kuin Movistar-lehti. Ostin tällaisen siis. Tai iskäni osti minulle tällaisen hienon. Ja hei siis kaikille teille 4, jotka katsovat tätä videota juuri tällä hetkellä. Moikka moi! Mulla on sellainen hieno. Joo, mutta sepä sitten. Niin, mä ajattelin lukea vähän teidän kanssa, vaikka mä oon lukenut jotain. Ja tää oli tällainen tosi hyvä juttu. Tällainen bilejuttu. Mä voisin vaikka lukasta tätä vähän teille. Tai emme varmaankaan lukasta sitä, mutta oikeasti joo. Tai hei teille kaikille, jotka katsovat tätä. Mä en tiedä, mitä mä sanoin tässä alussa oikeesti. Moikka siis joo kaikille teille katsojille. Tämä on Movistar-video ja tässä näen tänään, kun minun isäni osti minulle tällaisen lehden ja luen sitä teidän kanssa. Ne vähän sen... miten mä sanon ton alun? No ihan alkuun. Joo. Tilatkaa mut, niin tulee lisää videoita. Täällä on kaikkea kivaa. Joku tollanen. Sitten on tällainen pinkki. Tällainen. Sitten on tällainen. Tää on mun mielestä hyvä. Mä voin lukea tän teille. Mitä pidätte uudesta hiustyylistä, niin onko se liian lyhyt? Lähetän tämän kuvan Movistar-planeettiin. Mitähän toiset tytöt sanovat uudesta hiustyylistä? Katsokaa uutta hiustyyliä, niin lähetän tämän myöhemmin. Syön ensin lounaan. Ai hei! Pusi. Katsokaa uutta hiustyyliäni. Sitten täällä. Mä laitan niinku mä en tiedä kummasta tää pitäisi. Mut mä aloitan ainakin tosta. Niinku hetki, toi pitää tosta aloittaa, koska tekee lankansa. Katsokaa uutta hiustyyliäni. Haha. Paras kampaus ikinä. Hehe. Värisit ne näköjään myös. Mutta miksi vihreää ja valkoisia? En tiedä mitä. Jos lukee, mutta oikeesti katsokaa noita kuvia. Sitten... Tää oli siis tosi lyhyt. Tää lehti. Tää ei nyt tarkenna. Sitten täällä oli joku tällainen. Sitten täällä oli joku ruokajuttu. Ja sitten täällä oli niinku tällainen. No hiukset on ihanat. Mä oon aina halunnut ostaa ne. Jos haluatte, niin voisitte vaikka antaa mulle sellaisen lahjan seuraavan lahjavideon. Ja sitten seuraava video tulee varmaan 2 viikon päästä. Tai viikon päästä. Tai vaikka huomenna. En tiedä milloin. Mutta sellainen video, jossa mä vastailen kysymyksiin. Mutta toi tyyppi on niin ihana, kattokaa sitä. Ihan kuin se olisi Biggie Star, se näyttää siltä. Mut joo, heippadi jei. Ja sori toi alku, se oli ihan sairaan. Heippadi jei.